No hei, minä olen Anna. Tänään me leikimme veneiden kanssa. Täällä on pelkkiä autoja, mutta me etsimme veneitä. Veneitä ei löydy mistään. Hei Anna, minä tiedän missä veneet ovat. Hei Johnny, näytätkö meille missä veneet ovat? Tekisin sen mielelläni, mutta se ei onnistu. Ahaa, Johnnylla ei ole pyöriä. Voi Johnny parka, missä sinun renkaasi ovat? Ethän sinä voi ajaa yhtään ilman niitä. Minä en tiedä, missä minun renkaani ovat. Etsitään ne yhdessä. Nämä näyttävät Johnnyn renkailta. Noin. Kiinnitetään renkaat. Tarvitsemme siihen ruuvin vääntimen. Ruuvin vääntimellä saamme pyörät nopeasti ruuvattua. Yksi on valmis. Otetaan seuraava pyörä. Yksi puoli on nyt valmis. Ruuvataan toiselle puolelle pyörät. Kaikki pyörät on nyt paikoillaan. Yeah! Minä voin taas ajella. Hyvä. No niin, Johnny, näytätkö nyt meille, missä veneet ovat? No totta kai, Anna. Tule perässä. Hei, Johnny, odota minua! Hurraa! Veneet löytyivät! Mutta hetkinen, miksi veneet eivät ui? No, koska täällähän ei ole vettä! Niinpä! Veneethän eivät voi uida ilman vettä! Mutta mihin vesi on oikein kadonnut? Meidän pitää etsiä vesi. Täällä ei ole vettä. Eikä täällä ole vettä. Vesihän on tässä padossa. Nämä esteet eivät päästä vettä kulkemaan. Otetaan ne pois. Olet oikeassa, Johnny. Jos nostamme tämän padon, niin vesi pääsee vapaaksi. Hurraa! Vettä on nyt kaikkialla! Ja nyt veneet pääsevät vihdoinkin uimaan. Onpa kiva leikkiä veneiden kanssa. Anna, minäkin haluan leikkiä teidän kanssanne. Totta kai, Johnny.
Tällä nosturilla siirrämme sinut lähemmäksi meitä tälle alustalle. Huomio, Johnny. Nyt nostamme sinut. Minä olen valmis! Nyt päästetään sinut vapaaksi, Johnny. No niin, Johnny. Nyt voimme kaikki leikkiä yhdessä. Hurraa! Veneet uistintelevat. Onpa hauskaa! Katso, Johnny. Tässä on bensa-asema. Siellä veneet tankataan. Vau! Wow. Laitetaan veneisiin bensaa. Tehdään se, Johnny. Veneen tankki on täynnä. Nyt se pääsee takaisin uimaan. Johnny, oliko sinusta hauskaa? Kyllä, Anna. Suur kiitos. Ei kestä, Johnny. Onko sinusta kiva leikkiä veneillä? Minusta on. Näkemiin. Nähdään ensi kerralla.